Alussa istutettiin suuri äitiperuna. Se oli aurinko. Ja aurinko alkoi itää. Se kasvatti mukuloita. Yhdestä mukulasta tuli maa. Andien vuorilla Etelä-Amerikassa äitiperuna loi yhden mukulan omaksi kuvakseen. Ja se versoi ja teki maahan mukuloita. Niin peruna tuli maailmaan. Mikä se semmoinen peruna on? Senhän voi syödä. Ei varsia, ne ovat myrkyllisiä. Mutta maistappas maassa olevia juurimukuloita. Jos yhden mukulan pistää multaan, parin kuukauden perästä niitä voi kaivaa maasta 10. Ensimmäisinä perunaan tutustuivat Andeilla asustavat intiaanit. He ymmärsivät, että se oli heille taivaallinen lahja. Siitä he kiittävät taivaan suurta äitiperunaa. Tuhansien vuosien kuluessa intiaanit oppivat viljelemään perunaa vuoren rinteillä. He huomaavat, että se maistuu hyvältä keitettynä, paistettuna, soseena. He huomaavat, että se säilyy vuosikaudet, jos siitä puristaa veden pois ja pakastaa sen. Intiaanit tekivät myös perunaolutta. Silloin tällöin maasta löytyy syötäväksi kelpaamattomia mukuloita, kultaa. Niitä ei voi syödä, mutta ne loistavat kuin taivaan suuri äitiperuna. Kiitollisina siitä, että saavat mahansa täyteen joka päivä, he rakentavat aurinkotemppeleitä ja täyttävät ne kullalla. Maataan he kutsuvat inkojen valtakunnaksi, ja heidän kuninkaansa on auringon poika. Vuonna 1532 aurinkokuninkaana oli Atahualpa. Hän olisi voinut syödä perunaa rauhassa vielä monta vuotta, elleivät huhut hänen kullastaan olisi kiirineet yli valtameren. Maapallon toisella puolella puolen Euroopan keisari Karl V kärsii rahapulasta. Huhupuheet inkojen kullasta soivat suloisina hänen korvissaan. Karle lähettää Espanjasta soturijoukon inkojen valtakuntaan. Heidän johtajansa nimi on Francisco Pizarro, raakalaismainen seikkailija. Espanjalaiset eivät siekaile. He tappavat auringonpojan ja suuren joukon hänen kansansa. Ja varastavat heidän kultansa. Ylpein mielin he voivat palata kotiin. Hetkinen! Espanjalaisten hovimestari, kokki Carlos, tarvitsee pitkälle kotimatkalle pataanpantavaa. Intiaanien ruokavarastoista löytyy perunaa. Sellaisia espanjalaiset eivät ole ennen nähneet.
Vaikka maku tuntuukin oudolta, Carlos ottaa niitä varmuuden vuoksi mukaan. Niin lähdetään kotimatkalle, laiva raskaassa kultalastissa. Carlos tarjoaa ruuaksi suolattua lihaa ja uutta löytöään perunoita. Moni tahtoo kuitenkin pelkkää lihaa. Miehet ovat siihen niin tottuneet. Kuukausien pituisella merimatkalla liha ei kuitenkaan tahdo säilyä pilaantumatta. Perunat sen sijaan säilyvät hienosti. Ne, jotka eivät syö perunaa, sairastuvat keripukkiin. Moni mies kuolee. Kun taas ne, jotka kiltisti syövät perunansa, pysyvät terveinä. Silloin ei vielä kuitenkaan tiedetä, että se johtuu perunan sisältämästä elintärkeästä C-vitamiinista. Carlos kuitenkin ymmärtää, kuinka arvokas lahja peruna on. Laiva palaa Espanjaan. Karle-keisari omii kaiken kullan. Carlos saa pitää jäljelle jääneet perunat. Ylpeänä hän vie vieraan maan tuliaisensa vaimolleen. Peruna on saapunut Eurooppaan. Nyt ilmenee vielä yksi ominaisuus. Peruna voi kasvaa lähes missä olosuhteissa tahansa. Carlos yrittää todistaa kaikille, miten mainiota ruokaa peruna on. Mitä mainiota siinä muka on? Viljaa on kasvatettu vuosituhannet. Miksi ei tyydyttäisi siihen? Carloksen on taas ryhdyttävä kokin työhön. Espanjan sotajoukon mukana hän lähtee kiertämään ympäri Eurooppaa. Matkalla hän saarnaa perunan sanomaa ja saa siellä täällä kaivetuksi muutaman mukulan multaankin. Aina häneltä silti kysytään samaa asiaa. Mikä se semmoinen peruna on? Carlos masentuu. Hän heittää perunasäkin selkäänsä ja ottaa pestin laivaan. Vuonna 1588 Espanjan sotalaivasto, voittamaton armaada, purjehtii valloittamaan Englantia. Mutta Englannin laivasto on väijyksissä. Seuraukset ovat tuhoisat. Espanjalaiset purjehtivat pakoon suoraan myrskyn kouriin. Niin peruna saapuu Irlantiin.
Irlantilaiset ovat köyhää, nälkää näkevää kansaa. Englantilaiset ovat miehittäneet heidän maansa, asettuneet isänniksi suurtiloille ja tehneet irlantilaisista köyhiä torppareita. Isänniltään torpparit saavat vuokralle pienen maatilkun, missä he kasvattavat viljaa, mutta saavat niin pientä satoa, että se hädintuskin riittää hengenpitimiksi. Niinpä he osaavat arvostaa kaikkea syötäväksi kelpaavaa. Carlos opettaa irlantilaisille perunanviljelyn taidon. Ja saa lopulta rauhan rakkaiden mukuloidensa luota. Irlantilaiset huomaavat, että näin maa tuottaa heille enemmän. Entisillä viljamaillaan he kasvattavat perunaa ja saavat nelinkertaisen sadon. Isännät huomaavat, että nyt torpparit tuottavat enemmän. Kun kerran yksi torppari saa maatilkustaan nelinkertaisen sadon perunalla, 4 torpparia tulkoon toimeen yhdellä maatilkulla. Nyt köyhät irlantilaiset ovat täysin riippuvaisia perunasta. Muualla Euroopassa perunaan suhtaudutaan edelleenkin epäluuloisesti. Sitä ei mainita Raamatussa, siispä Jumala ei ole sitä hyväksynyt. Mikä kasvaa maan päällä, kuuluu Jumalalle ja ihmisille. Mikä taas kasvaa maan alla, kuuluu paholaiselle ja helvetille. Vuonna 1618 helvetti kuitenkin muuttaa, kuten monesti ennen ja sen jälkeenkin, maan päälle. Euroopassa puhkeaa 30-vuotinen sota. Talonpoikien viljamaat palavat poroksi. Samoin perunamaat. Mutta perunat eivät siitä kärsi. Ne ovat hyvässä turvassa maan alla. Sodasta eloon jäävien ruokavarastona. Juuri sodan ja hädän aikoina ihmiset oppivat arvostamaan perunaa. Vuonna 1740 sotaa ja hätää ryhtyy kylvämään Preussin kuningas Fredrik Suuri. Hän keksii, että peruna on nälkiintyneiden alamaisten pelastus. Fredrik tietää heidän epäluulonsa, mutta keksii keinon. Kaikkia ei tarvitse ruokkia pakolla. Ranskalainen upseeri ja tiedemies Parmentier on joutunut Fredrik Suuren sotavangiksi. Vankeudessa hänkin oppii syömään perunaa, sillä vankilassa ei muuta tarjota. Kotiin päästyään Parmentier yrittää saada köyhät ranskalaiset talonpojat uskomaan, miten hyvänmakuinen ja ravitseva peruna on. Hänen täytyy kuitenkin käyttää ovelampia keinoja. Hän esittelee perunan juhlaillallisten kohokohtana kuninkaalle, Ludwig 16. Kuningatar Marie Antoinette saa kimpun kauniita perunankukkia. Sen ylemmäs ei peruna kohoa. Tästä pitäen ranskalaisten mielestä on hienoa syödä perunaa.
Parmentier haluaa vieläkin nostaa perunan arvostusta, ja hän aitaa perunamaansa ja komentaa sinne vartijan. Yöksi vartija kuitenkin pääsee kotiin ja käy juuri kuten Parmentier on suunnitellut. Kuninkaallista perunaa alkaa kasvaa myös köyhälistön kasvimailla. Samoihin aikoihin 1700-luvulla peruna leviää myös Pohjoismaihin. Täällä keksitään, että perunasta voi keittää myös hyvää viinaa. Tarvitaan kuitenkin vielä lisää hätää ja kurjuutta. Vuonna 1804 Napoleon Bonapartesta tulee Ranskan keisari. Hän päättää julistaa sodan koko Euroopalle. Nälkä seuraa sodan kannoilla ja perunasta tulee elintärkeä ravintoaine. Vuonna 1815 Napoleon lopulta häviää sodan ja ainoa todellinen voittaja on peruna. Peruna on vallannut Euroopan. Oltuaan kauan jokapäiväisen leipämme hyljeksittyä täydennystä, se on nyt miljoonien ihmisten tärkeintä ravintoa. Vuonna 1845 Irlannissa näyttää tulevan hieno perunasyksy. Mutta mitä nyt? Perunathan ovat mätiä. Syömäkelvottomia. Perunat mätänevät koko maassa. Kaikki käy hetkessä, eikä asialle mahdeta mitään. Hirveä tuntematon perunasairaus leviää joka puolelle. Perunarutto kylvää nälänhätää ja kuolemaa. Eniten kärsivät irlantilaiset, joille peruna on miltei ainoa ravinnon lähde. Vuodesta 1845 vuoteen 1847 toista miljoonaa ihmistä kuolee nälkään. Kuolema niittää satoa Euroopassa. Joku toteaa, että Jumala rankaisee syntistä ihmistä. Toiset tekevät tiiviisti työtä parantaakseen sairaan perunan. Huomataan, että taudin aiheuttaa nopeakasvuinen leväsieni. Mitään ei kuitenkaan pystytä tekemään sen pysäyttämiseksi. Juuri kun tilanne näyttää kaikkein synkimmältä, peruna itse käy taistoon. Vahvimmat yksilöt kehittävät itsessään vastustuskyvyn sientä vastaan. Peruna on voittanut tautinsa.
Seuraavien 100 vuoden ajan aina meidän päiviimme saakka peruna vaeltaa ympäri maapalloa jatkaen voittokulkuaan. Näin perunasta on tullut sinun ja minun ja koko maailman kultamukula.